Hei sann ja oikein ihanaa selkeä sunnuntaita! Kiva kun sä oot täällä. Mulla on tällainen söpö muumimuki. Puhutaan sellaisista oivalluksista, mitkä sun ehdottomasti pitäisi tietää. Valitettavasti elämällä on päätepiste, joten mennään suoraan asiaan. Ja mun mielestä olisi ihan superkiva, jos sä kommentoisit, että mikä on sun elämän paras viisaus, minkä sä oot saanut joskus joltain tai löytänyt jossain. Niin katsotaan, että onko meillä yhtenäisiä. Tää on sellainen neuvo, mikä mulle on annettu ala-aste. Tää saattaa olla ehkä liian myöhäistä antaa tässä vaiheessa, mutta älä kadota sun luovuutta. Koska me kaikkihan tiedetään, miten luovia lapset osaa olla, ja yleensä se johtuu siitä, koska ne ei osaa olla kriittisiä niiden omalle tekemiselle. Joten tää pitäisi muistaa. Ei olla niin kriittisiä itseämme kohtaan, ja pidetään se lapsekas luovuus meissä, koska se tekee elämästä hauskempaa, ja se voi saada sut tekemään uusia spontaaneja asioita. Eli pidä sellainen spontaanius ja luovuus sun elämässä mukana, ja se voi myös edistää sun elämää. Koska kaikki keksinnöt, mitä täällä keksitään, niin tehdään luovuuden avulla. Sit kakkonen. Tää on klisee, mutta mä lupaan, että nämä kaikki ei oo kliseisiä. Mikään ei tunnu niin hyvältä kuin se, että sä teet asioita suoraan sun sydämestä. Eli yritä tehdä sellaisia asioita, mitkä tekee sut oikeesti onnelliseksi. Ja sit tää, ihmiset tulee takas. Kaikki, jotka on vaikka joskus kiusannut sua tai epäillyt sua, niin ne tulee takas. Joko pyytää sulta vaikka anteeksi tai sit pyytää sulta työpaikkaa sellaisessa niinku oikein ihannetapauksessa. Ja sit sä saatat nähdä, että ne on saattanut ehkä jumittua niiden elämään, kun sä oot osannut mennä elämässä eteenpäin. Ja jos sut on jätetty tai sut on vaikka petetty tai sä oot ite jättänyt, niin ihmiset tulee takas. Sun eksä tulee pyytään sua todennäköisesti takas. Tai joku sun vanha kaveri tulee pyytään sua takas. Tai te kohtaatte jossain. Ihmiset tulee ja menee. Se pitää vaan hyväksyä. Kyllä sä törmäät sun entisiä ystäviä, niistä saattaa tulla sun uusia ystäviä. Älä ikävöi niitä turhaa. Paitsi tietenkään, jos joku on kuollut. Tää on sellainen neuvo, minkä mä oon kanssa ite joskus saanut, ja tää on silleen hyvä pitää mielessä. Eli sun lähimmät 5 ihmistä, ketkä sun elämässä on, kuvastaa sitä, että millainen sä oot. Sen takia olisi hyvä miettiä, että ketä sun lähellä on, koska jos sun lähellä on vaikka sellaisia ihmisiä, jotka bilettää ja juhlii kauheasti, niin sit sä voit miettiä, että tekeekö nämä ihmiset sulle hyvää, koska todennäköisesti sä silloin itekin juhlit ja biletät paljon, vai pitäisikö sun ehkä vaihtaa ystäväporukkaa. Ja sit tämä. Mä halusin joskus laulajaksi, mutta mä jotenkin odotin, että jos mä vaan laulan kotona, niin kyllä mut jossain vaiheessa huomataan jossain, vaikka koulun juhlassa, että mä osaan laulaa tai jotain muuta. Tää oli siis silloin, kun mä olin tosi pieni. Mutta on hyvä mun mielestä neuvo. Eli älä oota, että jotain tapahtuu, vaan ala itse tekee asioita. Että mikään ei tuu sun luokse pyytämättä, vaan sun pitää oikeesti alkaa tekemään. Eli jos sä haluut laulajaksi, niin sit ota laulutunteja. Tai opettele YouTube-avulla laulamaan. Ja sit koita tehdä itse jotain biisejä, julkaista niitä. Koita päästä tekemään joidenkin pienempien artistien tai muiden ihmisten kanssa biisejä. Koita niinku vaan tehdä kaikkea. Ja sit tässä asioiden tekemisen tiellä voi olla vaan just se, että kun haluu tehdä kaikesta niin täydellistä, niin tässä pitää ottaa se lapsekas spontaanius ja luovuus ja sellainen kriittittömyys mukaan. Sen sun ekon biisin ei tarvi olla täydellinen. Kunhan sä saat jotain tehtyä, niin se on hyvä alku. Harvemmin mistään saa täydellistä, siihen vaan kuluu turhaa aikaa, että käyttää sellaiseen viimeistelyyn ja hiontaa ja sellaiseen, että kaiken pitää olla niinku just. Niin ei. Aina ei tarvii. Ja hyvä hyvinvointimuistutus, eli nauti tästä matkasta. Elämä on matka, nautitaan siitä. Yrittää tehdä elämästä sellaista mielekästä, eikä sellaista, että sit kun mä oon tätä, niin sit mä teen näin. Vaan, että mitä mä voin tehdä nyt, että mun elämä olisi parempaa. Yritä pysyä positiivisena ja ajatella, että kaikki mitä tapahtuu, niin sen kuuluu mennä tälleen. Et turha murehti sellaisista asioista, mille ei oikeasti itse vaan voi mitään. Ja sä oot kerran vaan sen ikäinen, mikä sä oot nyt, joten nauti siitä. Ja yksi hyvä vinkki tällaiseen murehtimiseen on se, että älä mieti mitään tilannetta tai tapahtumaa enempää kuin 7 minuuttia, jos sillä ei ole merkitystä 7 vuoden päästä. Tai 5 minuuttia, jos sillä ei ole merkitystä 5 vuoden päästä. Sitten. Opettele ole itse varma. Tästä mä oon tehnyt pari videoa, ja sä voit käydä katsoa niitä. Kiitos. Tää vinkki on How I Met Your Motherist. Mä en tiedä, mistä tää on alun perin, mutta ensisilmäyksellä sarja. Mitään hyvää ei tapahdu kello 2 jälkeen. Eli jos sä vaikka valvot tosi myöhään, niin sä et todennäköisesti tee silloin niinku 12 ja 2 välillä mitään järkevää. Tai ainakaan 2 eteenpäin mitään järkevää, muuta kuin vaan selaa jotain puhelinta. Tai jos sä oot juhliin sun kavereitten kanssa, niin yleensä kello 2 jälkeen ihmiset alkaa olemaan siinä kunnossa, että asiat vaan menee alamäkeet. Voi olla poikkeuksiakin. Sä voit kertoa, jos sulla on joku poikkeus, että mitä on tapahtunut kello 2 jälkeen yöllä, koska mulla on ainakin yksi esimerkki, mutta mä voin kertoa sen joskus. Mutta tässä pääpointtina se, että sellainen turha valvominen saattaa viedä vaan sulta seuraavasta päivästä pois. Mitä ikinä sä teet, niin älä ikinä lopeta oppimista.
Lue kirjoja, mistä sä saat tietoa, mistä sä voit sivistää itseäsi ja koita opetella uusia asioita. Ja muutenkin, jos sä vaikka opiskelet kieliä, niin sä voit ennaltaehkäistä muistisairauksia. Silloin kun lukee kirjoja, niin sä opit samalla uutta sanastoa, sä opit samalla ehkä ilmaisemaan itseäsi paremmin. Ja sä voit saada lisää tietoa ja viisautta. Ja koita tehdä joka päivä jotain, mikä voi edistää sun elämää, harrastuksia, töitä tai ihan vaan hyvinvointia. Koska kuitenkin elämän tarkoitus on olla sinä, niin mikset sä pitäisi itsestäsi huolta? Ja mikset sä haluais olla paras versio itsestäsi? Tällainen jatkuva oppiminen pitää kuitenkin sun motivaatio yleisesti elämässä yllä. Sit kohta 11. Oikeat ystävät ymmärtää. Jos et sä vaikka aina pääse vastaan viesteihin, jos sä joudut perua jonkun tapaamisen sen takia, että sulla on vaikka paha olla, niin sun oikeat ystävät ymmärtää sen, eikä suutu sulle siitä tai jätä sua sen takia. Oikeat kaverit on sellaisia, jotka ymmärtää ja auttaa sua, ja on sun tukena eikä mieti silleen, että miten ne vois hyötyä susta lisää, ja ne myös tekee sulle aikaa. Se on hyvä oppi tunnistamaan oikeat ystävät. Opettele peruskäytöstavat, että sä oot kuitenkin ystävällinen, mutta et sä et mielistele liikaa muita ja kohtelet kaikkia tasa-arvoisesti ja ei tee itsestään tavallaan kenenkään vihollista sille ainakaan tahallaan, koska kenenkään ajatuksia tai olettamuksia sä et pysty muuttamaan, sä voit itse koittaa olla se parempi ihminen. Tää on ehkä mun lemppari, eli opettele oleen sujut sen kanssa, että sä oot yksin ja opettele nauttiin sun omasta seurasta. Mä voin tehdä tästä myöhemmin videon, jos kiinnostaa. Mut ainakin se, että sä opit tuntee silloin paremmin itses ja kunnioittamaan itteä, mutta myös sen, että sä pystyt tekemään yksin asioita, että sä et ole kenestäkään riippuvainen, että sä voit mennä yksin joihinkin juhliin, että sun ei tarvi miettiä, että apua, että kenet mä otan mukaan, että kukaan mun kavereista ei halua tulla, vaan sä voit mennä itse. Tää on karu totuus, mut yksi tosi tehokas vinkki, eli oo hiljaa, opettele ole hiljaa ja kuuntele, kun muut puhuu. Ja keskittyy miettimään, että miten sä puhut muille ja mitä sä haluat sanoa. Ja mä yritän tehdä silleen, että mä en kerro mun suunnitelmista muille, koska mä pelkään sitä, että jos muille sanoo, että mitä mä aion tehdä, että ne ei ikinä toteudu. Että mieluummin vaan tekee ja sitten näyttää, jos jotain tapahtuu. Ja sit jos joku menee pieleen, niin sit voi olla silleen, että hei, tää meni nyt tälleen, koitin tätä. Ja sitten tähän liittyen, tähän ehkä koko videoon liittyen, niin se, että mikä tahansa voi olla neuvo. Ja opettele kuitenkin vähän kyseenalaistaan kaikkea. Ja että älä ota neuvoja vastaan sellaisilta ihmisiltä, jotka ei ole siinä tilanteessa, missä sä esimerkiksi itse haluisit olla. Jos jo vaikka joku, joka on sinkku, neuvoo sua parisuhdeasioissa, niin se ei välttämättä ole oikea ihminen. Mutta joskus sinkut on kyllä parhaimpia neuvonantajia. Ja kaikilla on huonoja päiviä, kaikilla on omia traumaja ja sellaisia, jotkut ei osaa käsitellä niitä, sen takia ne on ikäviä muille ihmisille. Ja että vaikka niinku sulla olisi tosi rankkaa, niin joku muu on voinut käydä samoja asioita läpi. Ja sellainen uhriksi heittäytyminen on ehkä pahin asia, mitä sä voit tehdä itsellesi, jos sä oot silleen, että mulla on niin huono päivä, mulla on niin rankka elämä. Niin ei oo, sä voit koittaa muuttaa sitä. Koska jos heittäytyy silleen uhriksi, niin joo, jotkut saattaa auttaa sua, mutta sit jotkut vaan näkee sut silleen, että okei, että hänellä on nyt tällainen tilanne, että antaa olla. Niin se ei auta, vaan pitää yrittää koittaa itse auttaa itseään, vaikka se voisi olla vaikeeta. Sun oma fiilis. Kun sä lähdet kotoa, niin mietit, mikä sun fiilis on ja tunnelma, että millainen sun olo on. Ja sit kun sä meet jonnekin paikkaan, niin mieti, mikä fiilis sulla siellä on. Että onko sulla sama fiilis silloin, kun sä lähit kotoa, vai onko sun fiilis jotenkin muuttunut. Jos se ei ole sama, niin sit se tarkoittaa sitä, että muiden ihmisten tunteet ja energiat vaikuttaa sun fiilikseen. Ja jos sulle tulee hyvä fiilis, niin sit se on hyvä juttu, eli sulla on siellä oikeita ihmisiä sun lähellä. Mut jos sulla tulee huono fiilis, niin sit sä tiedät, että tää ei oo mun paikka. Ja tää on tullut mulla, ehkä sullakin TikTokissa usein vastaan, mutta ne valinnat, mitä sä teet tänään, niin sä et tee niitä tän päivän itsellesi, vaan sä teet ne huomisen itsellesi. Tai sä teet ne seuraavan viikon itsellesi tai 5 vuoden päästä olevalle itsellesi. Eli sä teet ne tulevaisuuden sulle. Eli esimerkiksi joka päivä, kun sä päätät, että joo, että mä mieluummin selailen TikTokia, kun lähden salille, niin tää on sulta pois vanhempana sun jaksamisesta. Pidetään tää mielessä. Ja lopuksi otetaan ihana klisee, eli älä koskaan lopeta yrittämästä. Koska jos et sä yritä, niin sä et voi onnistua, sä et voi voittaa. Ja jos sä yrität, mutta sä kuitenkin epäonnistut, niin sä opit siitä jotain. Ja sä voit koittaa uudestaan. Mikä ei estä sua koittamasta uudestaan? Sit jos se ei oikeesti vaan onnistu, niin sit se ei oo tarkoitettu sulle. Sit koitetaan jotain muuta. Ja näillä neuvoilla ja muistutuksilla on taas hyvä jatkaa eteenpäin. Muista kommentoida, että mikä on sun paras neuvo, minkä sä oot saanut. Ja muutenkin, jos sulla tuli jotain ajatuksia tähän liittyen, niin olisi tosi kiva kuulla. Mutta kiitos ihan älyttömästi, kun sä katsoit tämän videon tänne asti. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!